Seuraava kaveri on kirjaimellisesti valmis murskaamaan maailmanennätyksen. Tervetuloa, Kimmo Miettinen. Kimmo Kaarinasta, terve. Morjens. Sä oot myynti- ja mainosalalla ja harrastat hanmuuduuta. Menikö tää nyt oikein? Hanmodo. Hanmodo. Niin et se ei ole niinku moodoo, vaan se on modo. Hanmodo. Hanmodo. Kerro, mitä tarkoittaa hanmodo. Hanmodo on oikeastaan aika karusti sanottuna suomalaisittain kaikki korealaiset lajit. Että mä innostuin tähän, koska tää on hyvin monipuolinen laji. Mulla on tämä on mun 9. laji ja tähän mä jäin kiinni. 9. laji, että on niinku muitakin. Onko nämä kaikki muutkin korealaisia sitten, mitä on? Ei. Kyllä mulla on Japanista ja Kiinasta ja muualtakin. Eli mä aloitin jo 84, että se on muutama vuosi vierähtänyt. Muutama vuosi vierähtänyt ja nyt ollaan tultu siihen pisteeseen, että sä oot tullut tänne murskaamaan tiiliä. Mistäs moinen idea? No, paljain käsin siis. Joo. Hanmodossa tämä on tullut niinku vähän statukseksi, että mä 84 jo olin innostunut, kun mä näin jonkun murskaavan jäätä, niin mä ajattelin, että toi olisi tosi ihana oppia. Ja nyt... Mikäs sen ihanampaa, kun oppii murskaamaan jäätä? Niin, no, drinkkiä vaan. Sitten Hanmodo 2001 syksyllä, kun mä aloitin, niin se antoi mahdollisuuden tähän ja tarpeeksi pitkällä, kun vähän kehittyi, niin sitten mulla oli mahdollisuus alkaa harjoittelemaan tämmöistä murskausta ja sitten olikin jo tavoitteena se, että maailmanennätys. Ja mä oon ymmärtänyt, että maailmanennätys on siis 12. Virallinen maailmanennätys on 12. Ja tässä on nyt 14, eli jos nämä nyt kaikki menee tai vaikka 13 menee, niin sä oot tehnyt uuden maailmanennätyksen. Jos se virallistetaan näin, niin kyllä. Mitä sun kaverit, et kutsuuko se sua koskaan mihinkään muuraustalkoisiin tai mihinkään? No eipä oo tullut kutsuttua. Tai no, jotain pientä hommaa, mutta ei ole tarvinnut katkoa tiiltä siellä. Mites palavereista, tuleeko lyötyä nyrkillä pöytään? Teillähän on mainosalalla paljon palavereja. Ei tule. Mutta jos tulis, niin pöytä lähtisi. No aggressiolla ei voi murskata kyllä mitään, että se on keskittymistä 80% tässä vaiheessa jo siitä, että siinä täytyy keskittyä ja ei saa olla aggressiota ja mieli hyvä ja tyhjä. Koitan saada semmoisen tyhjyyden siihen. Selvä. Ota nyt tyhjyys tähän tilanteeseen ja tee suoritus. Ole hyvä. Selvä. Kiitos. Aika raju. Lasketaan tästä nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 meni. Eli siis Kimmo, maailmanennätys 12, niin 10 meni nyt. Minkälainen suoritus sun mielestä? Pilalle meni. No mutta 10 kuitenkin näissä olosuhteissa täällä kameroiden edessä on mun mielestä aika hyvä suoritus. Että onneksi olkoon nyt tästä. Kiitos.